Moi! Mä luulen, että jokainen vieraan kielen opiskelija tietää, että iso osa uuden kielen oppimisessa ei ole pelkästään sanaston, kieliopin tai lausumisen oppiminen, vaan sun sisäisen kriitikon hiljentäminen. Ja tämä sisäinen kriitikko on monella yllättävän suuri osa sitä muuria, joka erottaa meidän sujuvasta Suomesta. Mä oon puhunut mun muissa videoissa ja uutiskirjeissä oppimistavoista ja menetelmistä, jotka auttaa sua pääsemään tämän muurin yli, mutta tässä videossa mä haluan puhua näistä rajoittavista uskomuksista, joita tää sun sisäinen kriitikko sulle uskottelee ja jotka estää sua puhumasta suomea sujuvasti ja itsevarmasti. Ensimmäinen uskomus on: mun täytyy puhua suomea täydellisesti tai ei ollenkaan. Mä oon kuullut tän niin monelta Suomen opiskelijalta ja oon itsekin uskonut tähän erittäin vahvasti, perfektionisti kuin oon, tai oon ainakin ollut. Ja tää tulee meidän kouluajoilta, jolloin meidän oli tarkoitus puhua tai vastata kysymyksiin pelkästään silloin, kun me tiedettiin varmasti oikea vastaus. Vääristä vastauksista tuli miinuspisteitä ja punaista kynää. Mutta sä et tietenkään voi olla täydellinen jossain, mitä sä et ole koskaan tehnyt. Mitä tahansa taitoa täytyy harjoitella, mikä tarkoittaa sitä, että alussa sä teet virheitä ja se kuuluu asiaan. Toinen rajoittava uskomus on sellainen, jonka kanssa mä kamppailen vieläkin, ja se on: jos mä teen virheitä, niin ihmiset ajattelee, että mä oon tyhmä. Tässä ei ole mitään järkeä, kun tätä oikeasti ajattelee, mutta silti joskus mua oikeasti hävettää, jos mä oon käyttänyt jotain väärää prepositiota ranskaksi, vaikka tämä virhe ei ole mitenkään haitannut meidän vuorovaikutusta. Ja suurin osa suomalaisista, minä mukaan lukien, on erittäin vaikuttuneita siitä, jos joku puhuu suomea. Me ei tuomita sua siitä, jos sä käytät väärää sijamuotoa, vaan me yritetään ymmärtää ja jatkaa keskustelua. Ja jos joku arvostelee sua sun virheiden takia, niin se kertoo enemmän niistä kuin sun suomen tasosta. Kolmas rajoittava uskomus on: mulla on kauhea aksentti. Pieni tarina tähän väliin. Mä kerran äänitin itteni puhumassa ranskaa, ja kun mä kuuntelin sen jälkeenpäin, niin mä kysyin mun silloiselta ranskalaiselta poikaystävältä, että miten se pystyy kuunnella mua nauramatta. Mutta se sanoi ensinnäkin, että se on tottunut siihen. Ja toisekseen, että mun aksentti tekee musta mut. Se on osa mua. Sun aksentti näyttää, kuka sä oot, ehkä mistä sä tuut, ja ensinnäkin sen, että sä oot uskaltanut oppia uuden kielen ja lähtenyt hyvin kauas sun mukavuusalueelta. Eikä sun tarvi kuulostaa täysin suomalaiselta, jotta sua ymmärretään. Sellainen pieni ranskalainen R siellä sun täällä kuulostaa tosi eksoottiselta suomalaisen korviin. Sitä paitsi, kun sä kuuntelet paljon suomen puhekieltä, niin sun aksentti alkaa kuulostaa enemmän suomalaiselta. Suomalaisemmalta? Keksitään uusi sana. Suomalaisemmalta. Okei, tässä oli yleisimmät rajoittavat uskomukset, jotka estää sua puhumasta suomea, vaikka sä olisit jo sillä tasolla, että sä pystyisit alkaa puhua. Kun sä pääset eroon näistä uskomuksista, niin sä lakkaat murehtimasta, mitä muut ajattelee sun suomen kielestä, ja alat keskittyä siihen, miksi sä ylipäätään opiskelet suomea, eli ihmisten kanssa kommunikoimiseen ja suhteiden luomiseen. Eli jos sä oot odotellut täydellistä hetkeä alkaa puhua suomea, ja sä samaistut joihinkin näistä uskomuksista, niin suurella todennäköisyydellä se täydellinen hetki on nyt. Kerro mulle kommenteissa, mitkä näistä uskomuksista pitää sut hiljaisena, vaikka sä oikeasti haluaisit alkaa puhua suomea. Toivottavasti tästä oli apua. Moikka!